Tampere, kosket, ne kuohuu, rakkauden, lämpöisin liekin rakkauden. On Tampere kultainen, lämpöinen koski tuo kultainen. Kevät kohta tulepi, lasten rakkaus on tuo hellyyden. I love you, kiss me you, l'amore friendo, I love you. Kiss me, piti, rakkauden ystävä, lämpö tuo rakkauden. Onne jokaisen päivässä varmaan. Kävin äänestämässä. Paras osa. Mikä? Veteraanipuolella. Numero 8. On sitä mieltä. Veteraanin tärkeys on rakkaus, rauha ja uskonto isä. I love you, friend of love. I love you, friend of lasten tulevaisuudella. Jokaisen töihin ja töitä ja tulevaisuutta. Terveyttä rakkautta. Hyvin tässä voidaan. Terveyttä kukkupäivällä. Rakkautta ja jokaisen laamia. Tätä lähtee partoreen lähellä. Onnea jokaisen päivän sankarin rakkaudella. Moro näis. I love you. Pidetään huolta tosta. Toivotaan, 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 että rauha tulee maailmalle. Sota ja turhuus loppuisi. On rakkaus tuo tärkeämpi kuin julmuus. Rakkautta jokaisen laami. Rakkauden, hellyyden, laami, friendo, I love you. On rakkaus tuo ystävät kultaiset. Lasten sydän, leikki tuokio. Rakkautta tuo polkujen lasten tuo. Hellyyden, kun unisatu polkujen. Rakkautta jokaisen laami. Turvallista kevättä. Olkaa varmaksi. Aamiin.